Koripallo, jalkapallo. Oppilaat jaetaan kahteen joukkueeseen. Toiselle joukkueelle annetaan jalkapallo ja toiselle koripallo. Joukkueet pelaavat toisiaan vastaan yhtä aikaa koripalloa ja jalkapalloa, riippuen siitä, kumpi pallo pelaajalle syötettiin. Noudatetaan koripallon ja jalkapallon sääntöjä. Molempien pisteet lasketaan, jos koripallossa syntyy kori tai jalkapallossa maali. Kun joukkue tekee korin tai maalin, pallo, jolla piste tehtiin, annetaan vastustajalle. Peli kestää 10 minuuttia, minkä jälkeen lasketaan tulos ja ilmoitetaan voittaja.